Media. Leikkasit minigrippussin kahtia. Laitan, niin, mistä, pienen Mä Mä mistä lekkasit lekkasit kahtia? Pienen minigrippussin. mistä kahtia siis sä leikkasit sitä kahtia? Siis se leikkasit sen sulkeutuvan osan sitä pois. Mm. Eli, eli se Jää. siis nimenomaan ei ole enää minigrippussi. Se enää. Eli siis se, on... Se on vain vaan pieni pussi, joka on au, auennut taskuuni. Okei, <laughs> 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 okay, kuulostaa kätevältä. <laughs> Tämä on Vikasietotila podcast, jonka saat tilattua myös ilman kaksi vaiheesta todennusta podcast soittimeesi. Tosiaan tiedä, onko se viisasta. Tällä kertaa, kuten edellisilläkin kerroilla, täällä studiossa viisastelemassa ovat mahdollisesti kahdeksanbittinen. Panu Ja luultavasti alle kahdeksanbittinen. Kari Haakana. Ja itse olen ehkä juuri ja juuri yksibittinen Olli Suloppuisto. Jatkamme tarinaa siitä, miten minun Facebook-tilini kaapattiin ja kuinka lopulta sain sen takaisin. Ihan pienenä kertauksena, jos ette muista enää viikon takaista. Kävi niin, että lauantaina aamupäivällä tässä eräänä viikonloppuna tilini kimppuun hyökättiin, mutta sain sen samana aamupäivänä takaisin ja olin hyvin tyytyväinen itseni. Seuraavana yönä tilini kaapattiin uudestaan ja itse varmaan lähdin sitä palauttamaan, mutta tällä kertaa jäinkin sitten hieman limboon. Eli en päässyt yhtä pitkälle kuin edellisellä kerralla. Kaikki näytti menetetty. Enkä saanut tiliäni palautettua, kyllä. Ja kyllä, siis olin ihan tämmöisessä. Ei mua silloinkaan ahdistanut, mutta oli mulla siis semmoinen olo, että, että he vaan että mitä mä teen seuraavaksi. Siis niin kuin se liittyy enemmän siihen, että, että, että sit piti varmaan ruveta siirtymään se hyväksymisen vaiheeseen, että, että, sinne se tili nyt meni. Ja, et niin kuin ärsyttävää, mutta pystyn elämään ilman sitä, koska olen vähentänyt sen käyttöä. Mutta tota, kuten sanottua, en mä nyt todellakaan antanut siinä periksi. Nimittäin siinä sunnuntai-aamuna sitten, että, et mitä ja sunnuntai-päivänä, mitä niin pystyisin tekemään? Niin ensinnäkin pitää mainita, että mähän olin siis Twitterissä dokumentoinut tätä tapahtumaketjua koko ajan ja saanut siellä niin kuin ja naureskelua, laittanut sinne screenareita ja muuta. Ja tässä vaiheessa sitten, kun todetaan, että okei, en pääse sinne sisään, niin mitä tekee toimittaja? No toimittaja yrittää ottaa yhteyksiä ihmisiin. Sillä mä totesin, että mä en löydä sieltä Facebookin tuotteesta, siis facebook.comista, niin mä en löydä sieltä mitään keinoa, jota kautta mä enää pääsisin sisään. Että tämä homma on nyt täysin kiinni siitä, että löydänkö mä jonkun ihmisen, joka tuntee jonkun ihmisen. Ja nyt onneksi sattuu käymään niin, että minä tunnen ihmisiä. Tätä on hankala sanoa ilman, kuulostaa jotenkin elvistelevältä, mutta niin se vaan on. Siis mä tarkoitan, että mä en keksi mitään keinoa, miten mä olisin päässyt tästä eteenpäin ilman sitä. Ensimmäiset yritykset oli valitettavasti vesiperiä. Mä laitoin LinkedInissä viestin Aura Sallalle, joka vastaa Metan EUn suhteesta, mutta hän ehkä hyvin viisaasti niin ei vastannut viestiä, ei itse tainnut edes lukea sitä, en muista, että onko read receipt päällä, ja mä ymmärrän sen, että ei hän varmaan halua toimia Aspana, ja se ehkä katui, että se oli hyväksynyt hetken aikaisemmin sen mun LinkedIn-kontaktoitumispyynnön, <coughs> mutta tää oli niin kuin pakko kokeilla sille, että koska mä olen siis tavannut hänet toimittajan ominaisuudessa joskus, joten mä ajattelin, että ehkä I could bend his ear. Sitten mä kysyin tietoturva-alalla työskenteleviltä, tuttavilta – ei mitenkään hyviltä ystäviltä, mutta kuitenkin, että hei, että tiedätkö ketään, joka olisi metalla töissä? Eli niin kuin, että löytyisikö joku reitti, että pääsisin puhumaan jollekin. Sieltäkin sitten DMi vastattiin, että en kyllä valitettavasti tunne kokeilin kysyä valtionhallinnossa työskentelevältä kaverilta, että hei, mä tiedän, että sä oot hoitanut teillä teidän eri tilien verified hommia, pystytkö tekemään jotain? Ja hän vastasi, että ei, valitettavasti tämä koskee vaan niin kuin .gov ja siis suomalaisia niin kuin virallisia hallinnon posteja. Eli niin kuin, että ihmisiä, joilla ehkä oli joku yhteys, mutta heillä ei ollut keinoa auttaa Mutta sitten kävi niin, että sain Twitterissä DM. N. Eli välillä on niin kuin hyötyä siitäkin, Helsaitista. Ja, siellä kävi juuri niin, että siis ihminen sanoi, että hänellä on kaveri, joka työskentelee metalla. Ja se voisi niin kysyä, että onko olemassa mitään reittiä. Ja kävi ilmi, että joo, on olemassa joku tämmöinen työkalu, eli siis oletettavasti joku asiakaspalvelureitti, jossa metan työntekijät ja heidän läheisensä voivat raportoida ongelmia. Eli siis olisi mahdollista päästä puhumaan ihmisen kautta. Ja sitten olisi, että no niin, no ei siinä mitään, että mä niin kuin kerroin tietoni ja sitten tämä menee silleen, että tutun tai siis niin kuin käytännössä tuntemattoman ihmisen joku tuttu tekee jotain. Joten niin kuin en, mä, en mä voinut tietää, että meneekö se eteenpäin, mutta niin kuin pistin sen sinne. Hyvä, olkoon näin. Ja sitten se toinen kortti, mikä löytyi, niin samalla tavalla – Ylestä löytyi semmoinen kontakti, joka on hoitanut siellä vähän samalla tavalla näitä asioita. Eli siis niin kuin, että on joku iso ja virallinen, elko-virallinen organisaatio – jossa on niin paljon populaa, jolla on sen verran vaikutusvaltaa, että siellä on joku, joka on ihan nimetty siihen hommaan, joka on, joka on joskus ehkä nähnyt jonkun metalaisen vähintään videopuhelussa. Ja tätä kautta saatiin myös niin yhteys sinne menemään. Sekin oli äärimmäisen epävarmaa, koska ollaan just siinä kohdassa, että, että niin kuin periaatteessa onko sillä mandaattia hoitaa tätä hommaa. Tai toisinpäin sanottuna, että katsoinko siellä metan aspassa, että ei meitä kiinnosta tämmöinen tyyppi, antaa mennä. Mutta niin kuin nämä aleat oli sitten jaktattu, estattu jaktaamaan, vai miten se nyt pitäisi, niin kun, latinani on vähän ruosteessa tässä. Et, niin kun, mä ajattelin, että ei se mitään, ota jos se ei annakaan. vai sanotaanko sekin toisinpäin, mulla menee kaikki kielikuvat vuorin päin. Mut, niin kun, ei ollut siis nähtävistä, että mitään tapahtuisi välittömästi, mutta oli niin kun, mahdollista, että jotain voisi tapahtua. Ja niin kun, nyt niin kun, täytyy sanoa, että mä olen tässä vaiheessa oikeasti Mä olen käyttänyt niitä kontakteja, mitä on kertynyt toimittajan aikana, kun olen kirjoittanut näistä asioista. Niin kuin palatakseni siihen edellisen jakson kysymykseen. Miten kukaan käyttäjä voisi tässä tilanteessa enää tehdä mitään? Et sen jälkeen, kun se on käynyt läpi noin metaan automaattiset raportointityökalut ja todennut, että en saanut tilieni takaisin. Niin kuin, mitä se voisi tehdä? Niin kuin, onko reilua, että prosessi on tällainen? Mä lähtisin niin kuin siitä, että, että prosessia ei, ei niin kuin lähtökohtaisesti ole. Siis. No onhan prosessi, mutta, mutta tietenkin tämmöisessä tilanteessa, jos me ajatellaan, että siellä on niin vastapuolenaan nyt niin kuin Ollilla tai sillä tavallisella käyttäjällä on siis niin kuin ammattimaisia kriminaaleja, jotka osaa tehdä. Olli ei ole ainoa, jonka tilin on silläkin hetkellä hyökätty. Mä oletan, että siellä on ollut useita screen, silläkin ensimmäisellä kaverilla siellä on niin kuin useita näyttöjä siellä rinnakkain, ja koko ajan tapahtuu kaikilla näytöillä ja yksi niistä nyt sattuu olemaan niin kuin erään, minä, erään, minä. Erään, erään podcastin Tekijä, että, että se on niin ammatti toimintaa ja tietenkin tässä on tavallaan se tilanne että on aivan katastrofaalinen sen kannalta, että jos siellä on täysin tavallinen käyttäjä tavallaan siellä vastassa. Mutta sitten toinen kysymys on koko ajan, että onko, onko metalla, niin onko Facebookilla tässä mitään niin roolia? Että, että vaikka itse suhtaudun hieman, sanotaanko skeptisesti, Facebookin moniin ulottuvuuksiin ja yhtiön tavallaan moraaliseen – kantaan ja tavallaan kaikki siihen, niin mun näkökulmasta Facebook toimii kuitenkin ihan niin loogisesti, että ihan eihän Facebook – tarvitse mitään niin kuin, käyttäjille suunnattua asiakaspalvelua, koska eivät hän käyttäjät ole Facebookin asiakkaita. Tämä, tämä on mun mielestä tämä on niin sanottu moraalinen väistö. Eli että Facebook on suuri yritys, joka yrittää tehdä rahaa ja se yrittää tehdä rahaa kaikin laillisin keinoin. Ja kun se toimii näin, niin sillä ei – ja, että koska sen asiakkaita ovat itse asiassa ne yritykset, jotka ostaa mainoksia, niin sillä ei ole mitään velvoitteita tai sen velvo, meitä. No me voimme, voimme pohtia niitä velvoitteita, mutta kuitenkin käyttäjät on niinku ikään kuin ne on erilaisia niinku hyötyeläimiä. että Jos niinku sulla on kaksi miljoonaa kananpoikaa ja niistä muutama siellä piipittää, niin onko niillä nyt hirveän paljon merkitystä sen, niinku tavallaan sen ää, tuotanto, tuotannon kannalta? No no siis itse asiassa, jos käytämme tätä vertausta, niin muistelen, että esimerkiksi Suomessa on jonkin verran lakeja, jotka koskee sitä, miten tuotantoeläimiä pitää ky kohdella. Ky kyllä, kyllä, mutta mutta reagoimmeko me heidän jokaisen piippaukseensa? Syön heitä mielelläni. Tässä vaiheessa mä haluaisin lisätä sen, että mähän siis todellakin kunnioittaa on väärä sana, mutta mä olen tietyllä tavalla vähintään niin kuin ammattillisesti ihailut sitä hyökkää. Ja osaltaan juuri sen takia, kun mulla on semmoinen olo, että se ei rikkonut teknisesti mitään, vaan se tiesi mitä teki. Että se, että se tiesi, miten se pääsee mun tilille sisään, ei ole se homma, mutta se tiesi myös, tai mä oletan hyvin vahvasti, se tiesi, että kun teen tämän hyökkäyksen tällä tavalla, niin tuolle ihmiselle, jonka tilin vei, ei jää mitään keinoa reklamoida siitä. Ja se on niinku se nokkela kohta, mikä saa mut hymyilemään. Et se ei siis, hän ei edes peittänyt jälkiään. Mä sain yhdessä vaiheessa ö, osana sitä, että tota, salasanan palautusrumbaa, niin mä näin, mikä sen sähköpostiosoite on. Eli normaalisti, kun yrittää kirjoittaa sisään, niin, Facebook näyttää sille piilotettuna. Siinä luki jotenkin silleen, että k-tähti, tähti, tähti, m -at -gmail .com. Mutta jossain vaiheessa sitä tiedoston palautta, niin siis niin käyttöoikeuden palautusrumbaa, se näytti mulle sen koko mailin. Niin kuin että se, mä luulen, että se ei ollut hänen siis moka, vaan se oli niin kuin harkittu riski, että sen ei tarvinnut tehdä tämän enempää, koska se tiesi, että se on de facto turvassa, että mulla ei tule olemaan mitään keinoa päästä sinne sisään. Ja siitä mä olin vähän se, että tästä kyllä tosiaan pitää antaa niin kuin pienet teatteriaplodit, ei mahda mitään, että tietyllä tavalla niin kuin tämä on hyvin tehty rikos tässä kohtaa. Jään kiinni, mutta silti sitä ei saada peruutettua, että onhan siinä röyhkeydessä jotain niin aika siistiä. Tavallaan, mutta et, et siis se, että sulle ei jäänyt tässä tilanteessa tavallaan mitään ilmeistä reittiä. Mikäli sulla ei olisi ollut näitä, näitä kontakteja, niin tie oli tukossa. Ja, ja siis tämä niin kuvaa just sitä, mitä Panu sanoi. Eli, eli systeemi on, on niin Facebookin puolelta suunniteltu näin. Siis Facebook luottaa siihen, että, että asiat on ratkaistavissa tavallaan sillä käyttäjän ikään kuin itse eli hän kliksuttelee erilaisia lomakkeita. Ja sitten joku painaa jossakin indonesialaisessa palvelukeskuksessa ok kun sä oot mennyt sen labyrintin läpi. Niin, mut, mä, mut, mä, et... mä, mä saan välihuomautuksen, että kannattaa muistaa myös, että tämän tapaisten keissien niin volyymi on valtava, mm. että niitä tapahtuu hirveä määrä koko ajan. Just, just näin, ja, ja Facebook ei halua laittaa siihen rahaa, Juuri näin. koska se raha ei tuota mitään, koska niin kuin Panu sanoi, se raha ei tule siitä, että käyttäjät on tyytyväisiä, vaan se raha <coughs> tulee siitä, että käyttäjille näyttää mainoksia. Ja jos joku promille niistä käyttäjistä jää ilman, main tai siis ei tule niin paljon mainosnäyttäjä sen takia, että joku tietty promille käyttäjistä joutuu tämmöisten rikollisten uhriksi, niin se on Facebookin tai metan kannalta vähän niin kuin voi-voi, mutta tämä on synnyttänyt sellaisen mielenkiintoisen ilmiön, että on syntynyt ikään kuin tämmöinen harmaa asiakaspalvelu, josta niin kuin tavallaan noin Ollin esimerkit oli hyviä esimerkkejä. Että pyritään ikään kuin saamaan joku kiinni sieltä metalta sen takia, että tämä ongelma ei ratkea sen mm. asiakaspalvelun labyrintin läpi menemällä. Ne, et ne keisit on niin kompleksisia tai, tai se hyökkäjä on niin taitava, että siihen ei löydy sitä tapaa. Ja sitten nämä harmaan asiakaspalvelun Keisit on on mielenkiintoisia. esimerkiksi käyttäjät on, on ostanut Oculus VR silmikoita mutta tilanne siinä muuttuu takia, niin siinä tilanne muuttuu koska, koska siinä sitten on jo asiakas niin sitten on asiakas ja ilmeisesti siellä Oculusen niin. ostaneiden koska ne okulukset täytyy kiinnittää johonkin niin kuin Facebook profiiliin, niin sitten siellä on mahdollista ehkä saada kiinni joku ihan oikein niin, ihminen, joka tapauksessa, pystyy tekemään tapauks, Koska Facebookin käyttäjä on vain käyttäjä, mutta okuluksen ostaja on jo asiakas. Ja sitten sit toinen. Positio on täysin toinen. Joo, ja sitten toinen esimerkki tästä on siis se, että, että on joukko ihmisiä, jotka – työnsä kautta, vähän niin kuin Olli tuossa, tuossa sanokin, että heillä on jonkinlainen yhteys metaan, mutta sitten – <tosan> Nämä ihmiset saattaa esimerkiksi niin kuin sanoa, että okei, että sun Facebook profiili on kaapattu, maksa mulle 500 taalaa, niin mä hankin sen takaisin. Eli heillä on joku tuttu tai joku kontakti metalla ja he ikään kuin monetisoi. Tämän, Markkinat tämän, vittu niin, hoitaa. Niin, Kyllä, just näin. Ja <tosan> sitten ilmeisesti myöskin tämä palkkio pannaan puoliksen metalla työskentelevän ihmisen kanssa. Eli, eli tavallaan niin kuin, että näitä sivureittejä asiakaspalveluun alkaa löytyä sitten, kun sitä asiakas palvelua ei ole. Mutta nyt pitää kyllä sanoa, että, että itse asiassa tänä kesänä Facebook kertoi, että he alkaa rakentaa tämmöistä niin asiakaspalveluosastoa, mutta, ei, ilmeisesti... Mutta, mutta ei mitään tietoa, että milloin milloin luvassa, ei, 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 niin kuin eikä hämärä, lupaus on. Eikä mitään tietoa siitä, että miten se oikeasti toimii tai että onko oikeasti mahdollisuus saada joku sieltä kiinni ja siihen asti niin kuin rävellys on sellaista kuin se on. Kyllä. Mähän siis kokeilin tässä tämän... Tilin palautuksen osana myö, myös sitä, että kun nimenomaan luin, että ahaa, Facebook on luonut kreatoreille Yhdysvalloissa nyt jonkinlaisen aspan, niin mä kokeilin panna vpn itselleni jenkkilän päälle ja menen sille sivulle, koska silloin kun menin Suomesta sinne, niin se oli jotenkin blanko. Äh, mutta sekin tilanne siinä oli, että se ei ole kaikille avoin, vaan että heillä oli kokeiluryhmä, eli siis olisi pitänyt päästä siihen mukaan, ei se VPN-homma mm. siinä ollenkaan. Ja sitten, siis mulla oli osaltaan niin tässä vaiheessa, siis, Mä olin niin alkanut ajatella jo aikaisemmin, että se on ollut sillä tavalla nokkela se hyökkääjä, että mä en todennäköisesti saa sitä savustettua ulos, koska mun isäni Facebook-tili oli kaapattu tässä aiemmin tänä vuonna ja siinä todennäköisesti nyt oli ihan vaan joku salasana tyhmä tai vastaava kyseessä. Sori vaan, Iskä, me on puhuttu tästä, mutta se ei, sille, siinä ei ollut nyt ihan yhtä hyvin hygienisesti huolehdittu kaikesta. Mutta siinä siis hyökkäitäkin teki niin, että otti isän tilin, jolla on muutama kontaktia. Ja se oli ruvennut Messengerissä kyselemään sitten vaan ihmitä niiden puhelinnumeroita. Ja sitten niin kuin nämä ihmiset, jotka niin toki moni isäni Facebook-ystävistä tuntee myös minut, kysyi sille, että onkohan sun isän tili kaapattu, että niin se kyselee puhelinnumero. Tai mä sanoin, että on, ja me ei saada sitä mitenkään pois. Siis ei edes se, että, että tota, saataisiin se takaisin, mutta niin että siinä on se sama homma, että mistään sieltä raportoi väärinkäyttötyökaluista, ei löytynyt sellaista kohtaa, jolla sen tilin olisi saanut jäädytettyä, kun oli kerran menettänyt siihen pääsyn. Niin siinä oli kanssa, oli vaihtanut mailin ja tota, puhelinnumeron, että ei ollut enää pääsyä sen sisään. Niin tämän takia mä olin vähän silleen, että, että, että niin kuin, eipä tässä nyt hirveästi muuta ole tehtävissä kuin just toi, että tuntee jonkun, joka tuntee jonkun, tai siis kyllä mä niin kuin tässä vaiheessa myös mietin sitä, että koska olen toimittaja ja, ja tunnen toimittaja, niin siis esimerkiksi siellä Twitterissä sitten, no minun ei tarvinnut itse olla se ihminen, se oli joku muu, joka pingasi sieltä sitten muita toimittajia, että hei, että tässä on tämä Ollin-keissi, että haluaisitteko kirjoittaa siitä jutun. Ja nyt aletaan taas olla silleen niin toimittajan moraalin kannalta ehkä vähän silleen löyhässä mm. paikassa, että saanko käyttää asemaani siihen, että minun tilannettani parannetaan, mutta tuota, miten sen niinku muotoilisi? Mä ajattelin, että no mä en voi itse kirjoittaa sitä juttua myöskään, koska tietenkään mä en saa <coughs> Mutta että on nähtävissä semmoinen toimintatapa koko GAFAMissa, mutta etenkin siis niissä isoissa toimijoissa, jotka on tekemisissä vaikkapa moderoinnin kanssa ja sisällön käsittelyn kanssa että tapahtuu paljon asioita, väärinkäytöksiä, johon ne reagoi vasta sitten, kun jossain tarpeeksi isossa amerikkalaisessa mediassa raportoidaan tästä väärinkäytöksestä. Ja se ei ole tapahtunut niin kuin yksittäistä kertaa. Aika monet toimittajat on puhuneet siitä, että, että, se on tosi raivostuttavaa, että ne voi löytää vaikka jotain just antisemitististä sisältöä sieltä sun täältä. Ja sit niin kuin, vasta siitä, kun alkaa, juuri, niin kuin ja ja sitten, kun se maine riski alkaa niin kun se Kirjoitetaan jotain, niin sitten, se firma rupeaa reagoimaan siihen. Eli siis niin kuin, Tämä on musta, kun puhuttiin tai aikaisemmin mainitsit sen yrityksen moraalin, niin joo totta kai mä ymmärrän sen, että tietenkään Facebook ei voi tehdä niin, että se laittaa ikään kuin rajattomasti resursseja jokaisen virheen korjaamiseen. Siis ainahan saavutetaan semmoinen piste 80-20 säännön mukaan, että valtaosa asioista toimii ihan hyvin ja niin kuin jokainen pieni parannus tämän jälkeen maksaa hirveästi ja ja siis lisää. Tässä kannattaa huomata se, että siis kysymys ei ole nyt niin kuin Facebookin virheistä tässä niin kuin tavallaan näissä kaavoitustileissä. No. Niin kuin, tavallaan että se ei ole niin kuin suorasta niin kuin tavallaan, että, että, että yrityksessämme yrityksessä, muureissa on reikiä, vaan että siinä niin kuin käyttäjä niin oliko se no, sanaa, että... vai mitä hyö... sä käytit? No hylö... hylö. toihan on se ongelma. Sitten sit no. Me voidaan toki ajatella, että, yrityksellä voisi olla moraalinen velvollisuus myös niin kuin, oh, tavallaan niitä kahta miljoonaa piipit. Tämä tärkkiä... oh, on oh, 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 Niin, oh, Damn, oh. niin mun, mielestä tämä, jotenkin, tämäkin on vähän tämmöinen väistö. Että siis tässä niin lähdetään siitä, että, että ei ole järkevää olettaa, että palvelu Kuten Facebook, joka on niin iso, että se pystyisi täydellisesti suojaamaan käyttäjiään ihan pelkästään sen takia, että se on niin iso. Eli me annetaan niin kuin jostakin syystä tämmöinen niin kuin moraalinen väistömahdollisuus miljardeja tahkoavalle yritykselle ihan siitä syystä, että se on niin iso. Siinä kuin, että mikä helvetin logiikka tässä? No, Et minulla on tässä, odota nyt panu. Minulla on tässä Pekan, Pekan sosiaalinen media-OY, jolla on kymmenen käyttäjää. Niin kyllä, nyt saatana Pekka voi huolehtia siitä, että nämä kymmenen käyttäjää on turvassa, koska niitä on niin vähän. Mutta sitten meillä on tässä Markin sosiaalinen media-OY, jolla on vittu kaksi miljardia käyttöä, ei voi kyllä mitenkään. Mikä logiikka tähän on? Miten mä oon päädytty tämmöiseen? Tämä niin on ta niin nimenomaan hirveän hyvä kysymys, koska Tavallaan taustallahan on tämä suuri autentikointihäkkyrä. Että nämä ongelmathan kantautuvat sieltä. Mm. Ei. Niin kuin tavallaan, että meillä on haasteellista tuottaa helppoa, yksinkertaista autentikointia, joka olisi aina toimisi kaikilla ihmisillä helposti ja sujuvasti. Ja ne eivät ne tiedot vuotaisi ja näin päin pois. Tavallaan se on rakenteellinen ongelma, joka on paljon isompi ongelma kuin tavallaan esimerkiksi Facebookin, mm, Facebookin mm, toiminta. Sen, ja, sen, sen, haasteita. Sen, voi, sen voi ymmärtää noinkin, mutta kyllä, tuossakin mun mielestä takana on nimenomaan skaalautumisen vaikeus. Eli siis niinku se, että, että on vaikea rakentaa järjestelmiä ja käytäntöjä, jotka pystyy skaalautumaan sille tasolle, jolle esimerkiksi meta tai Facebook-palveluna on, on niinku kehittynyt. Ja sitten se kysymys kuuluu, että pitääkö meidän antaa se anteeksi se skaalautumisongelma. Ja mun mielestä ei. ei, ei mä en, mä en niinku ymmärrä sitä, että minkä takia se, että teidän on vaikea skaalata näitä, olisi joku syy jollekin. Ei se, ei se oo. Mä voisin pelata sellaisen yrityksen moraalikortin, että, että niin kuin joo, mä hyväksyn tämän panun väitteen siitä, että käytännössä on niin, että ne ei tule hoitamaan kaikkia asioita, koska se on niin. ei ole kustannustehokasta. Mutta se, mikä mua ärsyttää, siis ärsytti jo ennen tätä omaa tapaustani, on se, että Facebook kuitenkin totta kai julkisesti sanoi, että välitämme käyttäjistämme. Haluamme auttaa käyttäjiämme. Meillä on erinäköisiä turvajärjestelmiä käyttäjillemme. Mutta sitten ei tarvitse hirveästi tökkiä, niin löytyy semmoinen tapa, jolla mikään näistä Facebookin turvajärjestelmistä enää toimi, ja sen jälkeen olet täysin tyhjässä. Siis mä väitän, että se hyökkäjä tai ne hyökkäjät, jotka mun tilin vaikka korkkasi, mä en varmasti ollut ensimmäinen uhri. Mä en usko, että ne kehitti sitä hyökkäysmetodia mua varten. Mä luulen, että niillä on olemassa pelikirja, jota ne toteutti tässä, niin ne on tehnyt sen aiemmin. Ne tulee tekemään sen uudestaan. Ja kuten sanottua, ne onnistuu operoimaan semmoisessa kohdassa, jolla käyttäjät ei pysty edes raportoimaan Facebookille, että tämmöistä väärinkäyttöä on tapahtunut. Koska, jos mä nyt niin kuin vähän yksinkertaisten, ja tämä on tässä tällainen, pahoittelen joka kerta sitä, kun huutelen ei koodan, että tämän kaiken pitäisi olla ilmeistä. Mutta siis, minulla on Suomessa oleva tili, jota käytän pääsääntöisesti suomalaisista IP-osoitteesta. Minulla on käytössä kaksivaiheinen vahvennus. Minut on varmennettu useita vuosia sitten. Ja sitten niin kuin eräänä aamuna tulee – Hanoista, Vietnamista, ip no, Okei, okay, se ensimmäinen oli Suomesta, mutta sitten niin pian tulee Hanoista käyttäjä. Käyttäjä ö, vaihtaa nimeni, ö, tiputtaa minut pois Facebook-sivun käyttäjällistoksesta, ottaa pois puhelinnumeroni, poistaa kaikki vanhat olemassa olevat sähköpostiosoitteet ja sitten vielä vaihtaa profiilikuvansa sen jälkeen ja rupeaa kutsumaan sadoittain uusia ystäviä. Okei, okay, se Facebookin systeemihan sanoo, että, että tilillesi on ehkä voitu tunkeutua ja olemme nyt jäädyttäneet sen, mutta silti. Se ei riittänyt. Mä luulen, että se jopa oli laskenut tuon varan, tai se tavallaan tiesi, että tämä tulee tapahtumaan jossain vaiheessa. Jälleen se toteutti sitä sen playbookia, että joo, en yritä tehdä tätä niin, että Facebookin automaatti ei laukea. Se on osa sitä hommaa. Se on vähän niin kuin Hans Vitun Gruber Hard ykkösessä, että and I give you the FBI. Niin ja siis, että minkä takia, ja jälleen kerran tämä on sama asia maallikko kyselee, Minkä takia tähän ei lisätä kitkaa? Et, et siis niin kuin sanotaan vaikka, että profiilikuvan vaihtaminen plus nimen vaihtaminen tarkoittaa sitä, että et 24 tuntiin et voi tehdä mitään. Mm. Tai että joku yhdistelmä näitä toimia on sellainen, joka mitä ilmeisimmin tarkoittaa sitä, että et se on kaapattu. Joten, joten nyt niin kuin – Hmm. Kaikki holdiin. Mutta jälleen kerran vastaus on tietysti se, että se ei tuota mitään. Hmm. Sen sijaan sellaisen rakentaminen hmm. maksaa. Ja kun se rakentaminen maksaa, niin se on vähän, no en nyt tiedä, Markille tarvitaan uusi jakut. Edellinen sisään. jalat puuttuu niin, jalat, sieltä jalat, jalat puuttuu ja jakutsessakin on vain kylmää vettä. Ja jälleen siis niin kuin tosi monen kerran automaatti laukesi tässä, joten tavallaan siellä on jotkut parametrit määritelty, että mitä pitää tapahtua, että näin menee, että sinänsä niin kuin, nyt puhutaanko mistä, että sitä pitäisi vähän hienosäätää ja sitten se on taas trade-off johonkin toiseen suuntaan. Mutta kyllä mä niin sanoisin, että kuten sanottu, mä kohotan virtuaalista hattua, jonka olen metalta ostanut yli kahdeksalla dollarilla. tästä, tästä ei, no jalatonna, vali, jalatonna vanki olen maan, vai miten se nyt menee tämä, tämä laulun sana tästä. Että niin Tilanne oli huono, mutta tiketit oli saatu sisään. Ja nimittäin siis hommahan jatkuu niin, että... mitä niin, miten tämä eteni? No hommahan siis etenee niin, että, että sitten tota, Jipi, minä olin pikkusen menettänyt toivoa. Sanoo armas paskea, niin kuin kaivautuu ylös haudasta <laughs> matokorvassaan ollen siinä. Mutta siis tosiaan sitten tämä mun tota, Twitter-tuttu raporto, että okei, tässä on niin kuin, että on tehty joku homma. Ja tässä on sulle Aspan tikettinumero. Eli siis olen järjestelmässä. Ja, ja sitten päästään semmoiseen hienoon vaiheeseen, että tuota... Jotta tilinni tiedot voidaan täysin nollata, niin tarvitaan semmoinen sähköpostiosoite, jota ei ole ikinä käytetty Facebookin missään palvelussa. Eli en voi kierrättää mitään niistä vanhoista. Se on tavallaan ihan järkevää, mutta, mutta tota, mä tulin käyttäneeksi aika montaa eri tämän prosessin vaiheessa. Ö, yhdessä vaiheessa olin esimerkiksi podcast-keisari, koska niin mä olin silleen katoin vaan, mä kirjaudun sisään ö, Googlen hallintatyökalu, joka katsoi, mitä alijaksia mulla on mun eri sähköpostiosoitteelle. Mä niin aina laitoin yksi kerrallaan sinne ja sitten se toimi pari kertaa ja sitten mut heitettiin ulos ja se nollattiin uudestaan ja dididi, mutta mä tosiaan päädyin sitten podcast-keisareksi siellä muun muassa yhdessä vaiheessa. Ja siis se homma itse asiassa eteni niin niinkin pitkälle, että mä sain eteni uudenlaisen nollaamme nyt käyttäjätilisi tiedot ruudun. Eli olen selaimella, pääsen sisään, loistavaa. Tuun semmoiseen ruutuun, jossa voin valita, että niin kuin Tähänkin oli siis automatisoitu työkalu, eli se sanoo sille, että, että nyt tarkistetaan, mitä epäilyttävää tilillesi on viime aikoina tapahtunut. Katsotaan kommentit, julkaisut, kaveritten lisäksi kaveritten poistot. Ja se siis niin kuin, tarjosi ihan suoraan hyvän työkalun, että mä sain sitä kliksuteltua, että, että mä poistin siis noin sata vietnaminkielistä kaveria kaverilistaltani. Lisäsin noin 100 suomalaista kaveria takaisin sinne. En poistanut mitään julkaisuja, se oli ehtinyt jo jonkun verran siivota sitä mun fiidiä. Mutta sitten tuli semmoiseen kohtaan, jossa piti valita, että toista, että olet sinä joko tunnistamalla viimeaikoisia Facebook-kommenttejasi tai pyytämällä apua kavereiltasi. Ja tässä vaiheessa oli muistaakseni ilta. Ja sitten mä laitoin kaverille niin yhdessä yhteisessä chatissa viesti, että hei, nyt mä tarvitsen apua kaverilta. Ja tota, valitsen siitä, pyydä apua kaverilta, painan next. Selaimessa next-nappiin tulee spinner, eli siis niin kuin animoitu ladataan juttu. Se pyörii siinä vähän aikaa, sitten se pysähtyy ja mä olen edelleen samalla ruudulla. Okei, no, no, okei, okay, okay. ei mitään hätää, ei mitään hätää, se ei toiminut. Mä laitan toi tunnista kommentit aktivoin sen next. Siihen tulee spinner. Mä jäin jumiin. Siis niin kuin, nyt, nyt mä oon niin kuin uudenlaisessa limbossa, jossa mä en ole aikaisemmin ollut. tavallaan tilanne oli silleen hyvä, että mä oon melko varma, että Tiendung ei enää hallinnoi sivuani tai siis profiiliani, mutta enpä hallinnoi minäkään, koska se hevon vitun palautustyökalu ei teknisesti toimi. Ja siis niin kuin jokaisessa näissä vaiheissa mä on aina siis googlannut, että mitä ihmiset sanoo. Tästäkin löytyy niin keskustelut että hei, olen päässyt tällaiseen vaiheeseen, jossa minun pitää palauttaa facebook tilin ja tulee nämä optiot, ja en pääse ikinä sitä eteenpäin, mikä viaksi. Mä katson sille, että mitä, mitä sanoo selaimen tuota, developer tools, niin sieltä tulee 500 erroria. Se yrittää jotain, jotain sivua sieltä ladata, mutta ei Jokain toimi. Mä kokeilen neljällä eri selaimella, kahdella eri nettiyhteydellä, mä kliksuttelen erinäköisiä proksia päälle ja pois päältä. Mikään näistä ei vaikuta siihen. Jossain vaiheessa mulla oli kolme salata samaan aikaan, niin mä oon kaikissa siinä samassa vaiheessa, se spinneri menee siinä next-nappulassa. Se oli vähän silleen, siinä vaiheessa <coughs> niin kuin Serenity Now-rukoukset virtasivat kehonin läpi ja tuota eivät toimineet ihan hirvittävästi enää. Mutta vähän lupaisin, että tällä tarinalla on kuitenkin onnellinen loppu. Mä raportoin vielä tämän asian sille, ystävälleni, joka oli siis sen tiketin luonut ja tuota, sitten se pisti sen eteenpäin. Ne oli jotenkin siellä sitten Facebookin niin backendistä laittanut, että okei, okay, että tämä on ok. Joten niin kuin vähän myöhemmin, olisiko se ollut kolmas tai neljäs päivä siinä vaiheessa, sit kun mä kirjauduin uudestaan sisään, niin mä pääsin sisälle asti ja mä olin hirvittävän tyytyväinen siitä. Se oli ihan, se oli kyllä niin kuin, ei se nyt ollut eräämmin niin paras päivä, mutta siis kun mä olin jo aikaisemmin alkanut ajatella, että tästä tulee sisältöä. Että saattaa olla, että podcastin jaksoa tästä hieman hukkaa. Ja paljon olin käynyt keskustelua eri suuntaan, että mitä tehdään. Niin mistä on että homma tuli hoidettua. Kyllä jälleen niin kuin silleen vähän itsetyytyväinen tässä vaiheessa olin. Äh, mutta tuota, siinä oli vielä muutama kiinnostava asia, oli siis siinä vaiheessa sitten. Oliko se niin, että sä pääsit puheisiin jonkun näistä hyökkäjistä? No kyllä, koska mä olin sille, että jumalauta. En mä nyt kummoinen toimittaja ole, mutta totta kai mä nyt kysyn, mikä meininki on. Koska ne oli siis sen jälkeen, kun se profiilikuva oli vaihdettu, niin siellä oli sitten sen kontaktit käynyt kaiken kommentoimassa ja niitä, niitä yritin konekääntää. Mutta tota, poistin kaikki muut paitsi tämän hyökkä- ja tiendungin ystävistäni. mutta laitoin niille kaikille siis messenger viestiä niin kun jokaisen, jonka näin kommentoin jotain, niin laitoin messenger viestit hi, I'm a journalist from Finland, I'd like to interview you. Useimmat ei kyllä vastannut siihen yhtään mitään. Tien Dung esimerkiksi, se laitti mulle yhden screenarin ja tota, haistattelut. Sitten mä pari sitä jatkoin, sen se blokkas, mut Messengerissä. Ikävä kyllä, Dungin omassa profiilissa oli myös puhelinnumero, yritin soittaa siihen, Se hälytti pari, pari, kertaa, mutta ei vastannut. Varmistin mm. vielä, en soittanut yöllä siis, että se olisi voinut periaatteessa vastata. Mutta mä sain sieltä toisen ihmisen kiinni, joka rupesi sitten niinku, se, se vastaili mulle. Ja nyt tässä on tällaisen hankala tilanne. Mä olen joskus aikaisemminkin kirjoittanut tietokoneen rikoksista ja sitten tullaan semmoiseen niinku ongelmaiseen tilanteeseen, että löydät jonkun yhden tyypin joka jollain tavalla mahdollisesti on rikollinen ja kysyt siltä, että miten teit rikoksen. Niin sehän voi niin sanoa ihan mitä vaan mulla ei ole mitään keinoa varmentaa mistään toisesta lähteestä, että menekstää tämä homma näin, että, niin kuin, että mitä siinä olisi oikeasti tapahtunut, mutta parhaan ymmärrykseni mukaan siis hyökkää ja saattoi ensinnäkin olla joku muu kuin tämä Tien Dung, joka otti sen nimen käyttöön. Eli minulle esitettiin näin, että Tien Dung olisi halunnut ostaa itselleen vahvistetun Facebook-tilin ja olisi maksanut siitä melkein 20 miljoonaa dongia Vietnamin rahaa, joka on siis tuommoiset 6-700 euroa, joka on aika paljon rahaa niin Facebook-tilistä. Niin, mä katson, että täällä on tota, tämmöinen, mikähän tämä on, onkohan tämä yhtiö tai konsultti Lafka nimeltä Privacy Affairs julkaisee vuosittain tämmöistä listaa, josta voi kätevästi katsoa, että, että paljonko asiat Dark Webissä maksaa. Ja, ja tämän mukaan tuommoinen normaali Facebook-profiili olisi noin 70, anteeksi vähemmän siis, niin kuin 45 dollaria. Ja sitten voi ostaa Instagram-seuraajia tai Twitch-seuraajia tai, tai mitä ikinä, tuhat kappaletta Instagram-seuraajia esimerkiksi maksaa neljä dollaria, mikä on aika halva hinta. Mm. Et, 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 niin kuin siihen nähden, mitä tämä kertoo, niin, niin tota, toi sun sanoma hinta on kyllä aika, aika niinku, tosi kuulostaa, kova. Kuulostaa tosi iso. Et niin, siis, se niinku, ei mä, välttämättä pidä paikkansa niin, niin, siis, Tässä on, ja tässä on, on, niinku, kaksi asiaa, siis niinku, että, et, pitääkö se paikkansa, mitä tämä jamppa on kertonut, niin. ja sitten, että pitääkö tämä... Ja, tota... ja, nimenomaan nämä listatkin, nämä vaihtelevat. Mä niin. joskus Dark Webissä pyörinyt ja tutkinut näitä hintoja eri, alustoilla. <laughs> niinku, <laughs> Aivan eri, eri, alustoista. Ihan vaan silleen tiedonhankinta Ihan tiedonhankinta tarkat tiedot, sen, tiedot. tiedot, kyllä, kli. ihan, uskomme sinua ihan, paljon. Uskomme sinua paljon. Niin yleisen ö, kasvattamiseksi, koska niitä palveluja myydään siis hyvin todella, yes, todella, todella, monessa paikassa ja, ja sitten ne on hyvin spesifiä ammatti, ammatillista osaamista niin kuin tavallaan myydään, että myydään tiettyä asiaa, siis myydään tiettyä asiaa, sitten myydään <mulua> tätä ja tätä, mm. <mulua> tätä <mulua> ja sitten nämä tavallaan toimijat toimii niin kuin, niin kuin organisoitu, niin kuin <mulua> tavallaan ostetaan niin aliurakoitsijoilta palveluita. Kyllä, juuri näin siis. Ja tässä se se, mitä mulle sanottiin, oli, että, että olisi joku Telegram-ryhmä, jossa myydään Facebook-tiliä, se kuulostaa musta täysin uskottavalta. Eli siis, niin kuin, että joku on muuten vaan korkannut niitä, jälleen tuskin kohdentanut, niin kuin ei ole lähtenyt siitä, että etsitäänpä olisulopuiston Sulopuiston tiliä, vaan niin kuin, että se on korkannut sieltä tilejä, ja minä sitten olemaan yksi niistä, ja sitten myynyt sen. Tämä Tien Dung, niin hän sanoo tosiaan Facebook-profiileissaan olevansa jonkin sortin markkinoija, Digimarkkinoja ja sen tota, julkiset Facebook-postaukset oli aika lailla täynnä erinäköisiä huijausohjeita ja sikäli kun mä ymmärsin oikein, niin ne oli jotenkin sen tyyppisiä, että miten saat kavallettua rahaa metalta tai muilta tyyliin laittamalla sinne jonkun luottokorttitiedon ja tekemällä transaktioita ja sitten perumalla mutta niin kuin, että hän ei vaikuttanut sille hirvittävän puhtailla <coughs> jauhoilla ja korteilla ja mitä ikinä, miksi metaforilla pelaavan. Sillä oli kaveres muutama verified-tyyppi. Mä mietin, niin sille ehkä hieman skeptinen sen suhteen, että niinkö he ovat aidosti verifioituja ja vai ovatko hoitaneet samalla tavalla. Tämä ihminen sanoi, että, että on mahdollista, että tilini ostettiin osaltaan sen takia, että se Verified-merkki on niin siisti. Mä ajattelen, että ehkä tässä saattaa olla pieni taas konekäännösongelma. Ehkä se tarkoitti sitä siistiä, että ensinnäkin joo, se saa kuin famee tyyppien joukossa, mutta myös jos se käyttämään mun tiliä esimerkiksi juuri siihen, että se alkaa mainostaa sitä jotain niin kuin aivan shitcoin kryptovaluuttaa, mm. niin se näyttää paremmalta, kun se tulee verifioidulle tilille. Mm. Mm. Siis mä, mä oon kanssa, mä, mä oon Duunissani jonkin verran ö, raportoinut, mä en ole siis se ihminen, johon, johon on oltu yhteydessä, mutta, mutta olen siis raportoinut jonkin verran Facebook-huijauksia Facebookille. Ja Mä usein laikkaan ensin niistä huijauksista, mm -hmm. jotta ikään kuin pääsen, pääsen niin kuin tsekkaamaan niitä. Ja sen takia, että laikkaamalla niitä kräkättyjä sivuja ja niitä huijaussivuja, niin mulle tulee niitä enemmän näkyviä. Ja siis niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana on tullut niin kuin verifioituja profiileja ja verifioituja sivuja, jotka on kräkättyjä, jotka myy niin tyypillisesti just jotain tämmöisiä kryptohuijaushommeleita. Mm. Ja siellä oli esimerkiksi oli tämmöinen indonesialainen pop-artisti, jonka verifioitu profiili alkoi tarjoilla kryptopaskaa. Ja sitten, <laughs> sitten oli pienen tenesiläisen kaupungin poliisilaitoksen verifioitu joka alkoi mainostaa <laughs> kryptohuijauksia. Et, et siis niinku, no tässä on ehkä semmoinen asia, mitä kun olemme kelailleet ja puhuneet tästä taas jotenkin vaikka markkinoinnissa työskentelevien ihmisten kanssa, että tietyllä tavalla se, että joku kauppa pa laittomasti hankittua Facebook-tiliä mainosalustaksi, niin se voi olla tietylle tyypille itse asiassa hyve eikä heikkous. Eli että yleensähän mainostaja haluaa esiintyä turvallisessa ympäristössä, brand safety. Sitä kiinnostaa, että kun minä nyt maksan teille siitä, että mainokseni näytetään jossain, niin eihän siinä vieressä ole vaikkapa lapsipornoa tai muuta epäilettävää materiaalia. Niin ihmiset, jotka ostaa tuommoista paikasta mainoksia, jos niille tulee joku tosi epäilyttävä kryptotyyppi sanomaan, että pistäkää meidän shitcoinin mainos, niin ei välttämättä ota sitä mainosta vastaan. Mm. Joten itse asiassa tämmöiselle mainostalle voi olla niin kuin parempikin, että se on täysin hämäräperäisesti hankittu paikka, jossa mainostetaan. Ja nimenomaan, että se ihminen, joka hallinnoi sitä mun kaapattua tili, ei sitä kiinnosta tippaakaan silloin, että minne se menee. Et sen koko no. pointti on siinä, että se on verified tili, joka on laitettu näyttämään vietnamilaiselta ihmiseltä, ja voi niin kuin Vietnamissa tota, tehdä mitä. Mä tietenkin siis myös katoin Tiendungin profiilista, että mitä muuta julkista tietoa siellä oli. Sillä oli muun muassa joku semmoinen Telegramissa pyörivä nimenomaan kryptovaluuttien niin trade ryhmä johon liityin. Valitettavasti kun se on vietnamiksi, niin vaikka siellä on se konekkaa, tai mä hirveästi sitä ymmärrän, mutta mä luulen, että hänen intressinsä ovat hieman tämmöisessä niin äh, mitä sanoisi, make money fast tyyppisissä operaatioissa. Ja tuota, se keskustelu sen kaverin kanssa, siis oli täsmälleen yksi ihminen, joka mulle vastasi Messengerissä siinä chattailimme pyysin hänet että haastattelua, että sä kirjoitit, että en osaa englantia. Mä sanoin, että sä kirjoitat että englantia ihan tarpeeksi hyvin. Siis mä pyysin puhelinhaastattelua, hmm, niin hmm, puhelin hmm. haastattelua, koska mä olisin halunnut soittaa sen tässä podcastissa. Ö, mutta sehän sitten, tota, siinä oli kiehtova väite, oli muun muassa se, ja se kysyi tietenkin multa, että mitä hän saa sitä haastattelusta, siis rahaa. Hmm, ja mm, se, että et, et, saa rahaa, voit kertoa, että miten asia meni, että ette näytä pahalta. Sitten se oli, että but will you make me look, look good? Mä sanoin, no ei mä nyt voi niinku taata, että näytät hyvältä, <laughs> mutta toki jos kerrot itse, niin se varmaan vaikuttaa paremmalta, kuin jos minä kerron tässä nyt tätä tarinaa. Eli ihan tämmöiset tosi perinteiset toimittajakortit yritin pelata, jota että miksi ihmeessä olisi suostunut, mutta en mä tiedä, välillä siis ihmisten... Niin kuin ihmiset on välillä oma hyväisiä ja sitten siihen vetoaminen saattaa toimia ja se, he saattavat haluta kertoa jopa niin kuin hieman epäilyttävistä asioista. Että mä en tiedä, miten paljon tässä on niin kuin kalajuttu lisää näissä hommissa, mutta se tosiaan meni muun muassa siihen, että hän sanoi, että mun pitäisi palauttaa ne rahat. Että, niin kuin, että minä olin vienyt sen tilin, että kaverini maksoi tästä tilistä rahaa hmm. ja nyt sinä veitsen sen. Palauta se! Palauta rahat! Ja sanoin, että miksi mä myisin tai miksi mä antaisin pois mun oman tilini että mä en tiedä jälleen, että kiusasko se mua hieman siinä, että oliko se niin snaristi trollailua? oliko se jälleen vähän niin sen huonon kielitaitomme aiheuttamaa, skismaamaan muuta, mutta se kyllä valitettavasti se ihan sitten vaan päättyi semmoisesti, että se rupesi solvaamaan mua viettämiksi. Mutta mä kirjasin nämä ylös, siis nämä on hirmu hyödyllisiä, että, että hän, hän tota, ilmoitti viiltävänsä minua, haistatti paskat, sitten jotakin niin vihjasi äitini prostituutiotaipumuksista ja vielä ilmoitti lopuksi, että jos pistän pääni Vietnamiin, niin sitten se leikkaa sen poikki. Mä tulin. sitten se keskustelu jotenkin niin kuin päättyi siihen, mutta että... Vähän ikävissä tunnelmissa. Ikävissä tunnelmissa päättyi. Lievää tuommoista murhaan sinut, jos tulet tänne tyyppistä viestiä. Mä olin niin vain rivien välistä tavallaan lukevina, niin jotain tällaista viestiä. Mutta joo, siis siinä meni muutama päivä, mutta kuten sanottua, koska tunsin ihmisiä, siis niinku, että mulla kävi poikkeuksellinen tsägä siinä, että mulla oli niitä kontakteja, mistä mä sain ne menemään. Että se homma oli niinku melkein maalissa. Ja tässähän käy niin, että koska kun oli siis pari kertaa saanut tilin takaisin mennyt pois, niin mulla oli niinku edelleen facebook kaveri joka kyselee, että uskallanko nyt hyväksyä sinun Facebook-ystäväpyyntösi. Ymmärtääkseni se nimittäin liittyy siihen siis se, että minkä takia se rupesi vaihtamaan sitä kaverikuntaa. Niin se liittyy nimenomaan muun muassa raportointiin sekä siis, niin kun, että jos ajattelee, että, että tavallaan mä olisin saanut tehtyä sen valituksen ja sitten niin kysytään niitä kavereilta siitä, niin siis sehän selvästi vaan painottaa oppia omaan suuntaan. Että jos siellä ei ole enää yhtään mun suomalaista kaveria hmm. sanomassa, että hei, tämä on -tili", hmm. niin se todennäköisemmin saisi sen pidetty. Hmm. Eli jälleen siis toteutti siellä pelikirjaa ihan tyynesti, aivan punakoneen lailla. Jylläsi menemään tähän omia haluttuja metaforia. Karita varmaan löytyisi joku toiseen maailmansotaan liittyvä sopiva rintama vertaus, jos jos kysyttäisiin. 40, ei. ei, <coughs> ei. Mutta, mutta, siis kaikki oli niin kuin melkein paketissa. Eli mä olin saanut, mä olin saanut oman Facebook-tilini takaisin. Ö, Oudosti mun Instagram-tili ei ikinä hävinnyt. Mulla ei ole nimittäin ne täysin kytkettynä yhteen, vaikka mä pystyn mm. julkaisemaan sinne ristiin. Mä pääsin siis sisään mun Instaan, mutta mun Insta-kuva ja profiili oli vaihtunut tien mikä myös aiheutti <laughs> <hyvin> kiinnostavia ilmiöitä. <laughs> Mut niin, että siinä ei ollut siis sama login. Se on mahdollista mm. tehdä, mutta mä en ollut aktivoinut sitä. Joten sitten mä olisin, että mä yritin vaihtaa Instassa mun nimen ja kuvan, mutta se taas, niin siitä tuli tekninen virheilmoitus, että ilmeisestikin se menee vain yhteen suuntaan, whatever. Nämä oli asioita, mä olisin ihan sama, jos mä nyt näytän Tiendungilta Instagramissa, että sen kanssa pystyn elämään, mutta olisin mä halunnut sen sivun takaisin. Ja siinä meni sille siinä meni vielä pari päivää, kun tuota... Meta Pro Helpdeskin kanssa keskustelimme aina, oli eri ihmisen nimi siinä tiketin perässä. Ja pari kertaa piti taas vaihtaa sähköpostiosoitetta, koska oli silleen, että aina pitää luoda uusi käyttäjätunnistaja oli ikinä ollut, mutta mun oli aika helppo osoittaa niiden sähköpostien ja muiden avulla, että niin tähän kellon aikaan on tullut Vietnamista käyttäjä, di, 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 ja lopulta ne teki siis niin, että ne palautti niin sen sivun admin käyttäjät semmoiseen tilaan, jossa ne oli olleet silloin ennen sitä hyökkäystä, että se oli se asia, mitä en ollut pitänyt mahdollisena. Mä ajattelin, että mä todennäköisesti saan sen mun oman tilinne takaisin, mutta mä olin niin lähes varma, että se Facebook-sivu on mennyttä, koska niin kuin siinä se on vielä pahempi toi sama homma, koska mm. niin minkä paperin mä voin mm. lähettää sinne, mikä osoittaa, että sen. Eli siis en tiedä, vähän niin kuin hikeä kyyneleitä. No en mä, en mä kyllä kertaakaan itkenyt. Siis, tämä on niin kuin pakko sanoa sille, että kyllä mä, kuten sanottua, välillä niin ihan pikkusen keljutti se, mutta mä kellytti itse Facebookin toiminta melkein enemmän mm. kuin se hyökkää. Mä tekin ajattelin. Se sille... on aika synkkä opet Opetava tarina. Siinä mielestä, kyllä, se on opettava tarina. Opettavainen, myös siinä kyllä. Siinä mielessä, että pitäkää hyvät ihmiset huolta niistä teidän niin osoitteistanne ja kaksivaiheista vahvistuksistanne ja niin kuin, niin kuin kaikesta siitä. Käykää siellä katsomassa niin kuin sitä ja turvallisuusasetuksia. Ja minä sanoisin, että Mark, pidä saatana huoli siitä palvelusta. Maksa niille helpdesk-työntekijöille sellaista palkkaa, että ne voi elää sen kanssa. Ja äläkä nyt saatana puolustele tätä sillä, että niitä käyttäjiä on niin vitusti, että minä en vaan tiedä, mitä niiden kanssa tekisi. Vikasietotila on kuulijoiden tukema podcast. Eli käytännössä, jos sulla on mahdollisuus maksaa meille tämän ohjelman tekemisestä, niin se turvaa tämän jatkuuden ja on ihanaa. Saat siitä vastineeksi kaikkea kivaa, kuten chattailumahdollisuuksia, hieman sisältöekstraa ja ehkä tarroja, jos pääset sopivalle tasolle. Siis mene meidän kotisivuille vikasietoti.la ja löydät sieltä ohjeet, miten saadaan homman toimimaan. Samalla pääset tosiaan myös eroon näistä mainoksista. Näin, se oli. Tarinalla oli onnellinen loppu ja tällä jaksolla on muutenkin onnellinen loppu, sillä tarjoamme teille vielä kolme kulta nugettia, kuten suomeksi sanotaan. Ensimmäinen niistä luultavasti liittyy jollain tavalla siihen, miten tietokoneen saa tekemään ohjelmistolla asioita vai mitä sanoo Panu Räty? Minä olen tästä täysin samaa mieltä. Ehdotan tällaista ohjelmaa, tai oikeastaan muistutan paremminkin, koska muistutin tästä itseäni taannoin, että, että hei, minullahan on tällainen – täällä koneella, niin tämä OBS Studio-niminen ohjelma, joka on tämmöinen, että siellä voi tallentaa hyvin sujuvasti – esimerkiksi työpöydältä videota ja sopii myös videon striimaamiseen muille ja eri lähteiden – yhdistämiseen. Oletko Panu alkanut tubettajaksi? En vielä, mutta tätä, hetkeä me odotamme. Kyllä, ostetaan sulle tuota niin pääset sitten. tubetta. Kari juuri anafylaktisen shokin mutta mä, Mutta mä, käytän sitä esimerkiksi sellaisen, että mä joskus tallentanut esimerkiksi verkkostriimiä, jotka mä haluan saada varmuudella talteen, että minä haluan tämän. Tämä on nyt itselläni, itselläni myös tämän hetken jälkeen, koska aina niistä ne eivät ole tarjolla tämän tietyn hetken jälkeen. Tota, Tämä tukee, siis, tukee siis suoraan niin Twitchia, YouTubea, Dailymotionia, Twitteriä, kaikkiaan niin muutamaa kymmentä eri palvelua. Ja sitä voi niin räätälöidä. Ja mun oma käyttöni on siis todellakin tämmöistä niin tallentamista tämän Se on niin kuin, ihan niin kuin, hyvin pientä pintaraapaisua tämän sovelluksen monin toimintoihin, mutta kokeilkaa. Tähän voitte vaikka striimata. Mutta siis tota, toimii kaikissa työpöytien käyttöjärjestelmissä mukaan luettuna Linux. Eikä siis maksa mitään, sen saa käyttöönkin ihan. Tuosta vain OBS Studio. Kyllä. Itse ajattelin tässä kertoa, että kun nämä salasana-asiat ovat nyt taas olleet mielessä, eli olen aika paljon generoinut uusia salasanoja ja nimenomaan yrittänyt tehdä täysin satunnaisia salasanoja, niin törmäsin semmoiseen hämmentävään ilmiön, että tuota f sekure yhtiöllä on tuote, joka ei itse oikein toiminut yhteen salasanamanagerin kanssa. Kävi siis niin, että ostin tähän, aikaisemminkin mainitsin, että käytin VPN, niin käytän siis Fredomea, käytän myös oman firman ihan täällä omia juttuja, mutta käytän Fredomea ja ostin juuri siihen sitten lisää aikaa. Ja nyt se meni niin, että enää en saanut sieltä aktivointikoodia, vaan se kytkettiin omaan f sekure tiliin joten loin tietenkin tilille satunnaisen salasanan, tallensin siis sen salasanamanageriin ja sitten käynnistin Fredome-sovelluksen jonka sisällä valitsin, että no niin, haluan kirjoittaa sisään. Ja siihen avautui uusi pieni selainikkuna, johon sitten yritin kopioida ja liittää käyttäjätunnuksen salasana, mutta sepä ei toiminut. Joten nyt minulla oli noin 30 merkkiä täysin satunnaista salasanaa, jonka hyvin huolesti sitä näpyttelin. On, sitä on niin varsinkin täysin, täysin satunnaisia numeroita. Kyllä, ja mer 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 merkki, kerrallaan mer mer sitä sinne näpsyttelin. Mer S ja. ja sitten mietin, että tässä on nyt tämmöinen niin kuin, suutarin lapsilla ei ole päitä eikä kenkiä jumalalta tyyppinen homma. Siis voi olla, että tässä on joku ongelma oman viritelmäni kanssa, koska totta kai mä oon mäpännyt erinäköisiä hotkiita vähän eri paikkaan. Välillä on niin, että mun defaultti öö, omppu v paste ei toimi, mutta silloin yleensä kontekstivalikosta saan liitettyä tai sitten on olemassa joku muu fallback avain niin kuin näppäin yhdistelmä, jolla se menee, mutta tuossa ei toiminut mikään niistä. Joten nyt mä toivon, että mun ei tarvitse ikinä enää kirjata sinne uudestaan. Tosin oli siinä pieni valonpilkahdus, nimittäin kännykälle sama homma onnistui paremmin, se oli vähän sama homma, eli kännykässä käynnistin Freedomin sovelluksen, niin sen sisälle tulee, että hei kirjaudu nyt sisään. Ja käyttämäni salasanamanageri, joka on panunkin aiemmin mainitsema Bitwarden, se on integroitu siihen käyttikseen kännykä kännykän käyttikseen sillä tavalla paremmin, että se toimi myös tässä ikkunassa, mutta tuota, mm. en saanut. Deskarilla oli hankalampi käyttää, että kerrankin näin päin, mutta risuja sinne suuntaan. Nyt buu, buu, buu. Kari, mitä meidän pitäisi lukea? Tuota, en tiedä, pitäisikö teidän lukea, mutta, mutta koska olen sillä tavalla omituinen, että, että haluan seurata draamaa, jonka nimi on Elon Musk, aika. niin tuota, suosikki julkaisulun niin The Vergellä on – No ne kutsuu sitä uutiskirjeeksi, mutta ei se oikeastaan ole uutiskirje. Verge nimittäin uudisti tota aiemmin tänä vuonna ja, ja, ja niillä on vähän silleen ensin vaikeasti haltuun otettava käsite, jota he kutsuvat striimiksi. Eli siis etusivu on tavallaan niin kuin loppumaton etusivu ja sitten se muodostaa erilaisia tämmöisiä striimejä. Mutta heillä on siis tavallaan tämmöinen striimi Elon Muskista ja he kirjoittaa ikään kuin säännöllisiä päivityksiä siitä, että mitä helvettiä Elon Musk on nyt tehnyt. Ja tämän striimin nimi on This Week in Elon, joka on Vähän vaikea niin kuin, kuvailla sitä tyylilajia. Siis, niin kuin, faktat on kohdillaan, mutta tätä kirjoitetaan niin kuin, ihan pikkasen ironisesti ja sillä, niin kuin, niin kuin, tuota, mm, pieni hymyn kare nurkan kuopassa. Ja, tuota, mutta tämä on hyödyllinen sikäli, että koska Elon Muskilla on nyt tämmöinen vaihe, jossa hän ottaa haltuunsa sellaista asiaa kuin Twitteri, muun mm. muassa sellaista asiaa kuin sisältömoderointi. Ja, ja, se oppimiskäyrä on aika jyrkkä. Niin sitä voi kätevästi seurata sitä hänen edistymistään tästä This Weekin Elon no, uutiskirjeestä. Nimitetään sitä nyt vaikka uutiskirjeeksi, koska sillä tavalla The Verge sitä itsekin nimittää. Mutta uri löytyy show notesista This Weekin Elon. Se oli ihan tosi kiinnostavaa, kun Milau Patel, eli siis Vergen päätoimittaja, kertoi, että mistä heillä lähti tämä kotisivu idea ja yksi niistä oli, että, että minun pitäisi olla helppoa twiitata jotain hmm. meidän omille sivuille. Siis Just tarkoitti, niin. että niinku pienten asioiden julkaiseminen oli hirvittävän työlästä, että senkin takia ne osaltaan meni niinku Twitteriin, että oli vaan sille joku nopea huomio tai nopea linkki jonnekin, niin jo. sitten halusi, että ne saa niinku kanavoitua sitä sinne ja se oli musta kiinnostava huomio, Joo. että miten, minkälaista niin kuin, toimituksesta tarvetta se palvelee. Joo, mä, mä niin kuin tietysti myös entisenä toimittajana niin kuin välittömästi tunnistin sen, sen niin kuin idean, että, että minkä takia – ja tämäkin taisi olla Patelin niin kuin peruste, että, että minkä takia, jos joku niin kuin huomaa jotakin, jonka, jonka voi niin kuin tiivistää – yhteen lauseeseen, niin miksi sen pitäisi ryhtyä kirjoittamaan artikkelia siihen ympärille, että miksi hän ei – voisi vaan siihen Vergen etusivulle niin pudottaa sen yhden lauseen, joka on täsmälleen se, se niin kuin tavallaan kolo – johon Twitter on syntynyt. Kyllä, kyllä. Nämä julkaisujärjestelmät ei ole elämässä mitään parempaa, mitä voi harrastaa housut jalassa, paitsi En sano mitään. Sanon sen siihen, että kiitos kuulijalle tämänkin saagan seuraamisesta. Vikasietotila ei suinkaan ole vielä loppumassa tähän, mutta tämä jakso kylläkin on. Ja se tarkoittaa, että on aika kiittää äänivelhoamme Risto Pikkaraista ja todeta, että seuraavalla kerralla puhumme toivottavasti jostain muusta kuin Minun Facebook-tilini korkkaamista, vaikka kuka sitä tietää. Tässähän on vielä aikaa tapahtua ties mitä. Niin, ja ehkä mun Twitter-tilini korkataan Tai Niin, totta. Ja kun mä oon katsonut, minkälaisia sisältöjä siitä viime aikoina on tullut, niin se on alkanut epäilyttää. Mutkin tägätti jotenkin oudosti johonkin päivitykseen, jossa kerrottiin, että tilini päivittää kollektiivi, jota johon kuuluvat muun muassa Osulopin Facebook-tilin kaapannut tien dung ja kissani mm. Armia Esteri selvä. Tämä kuulostaa uskottavalta. Mutta näillä puheilla eiköhän sitten kuulla seuraavassa jaksossa ja siihen asti vaan moi moi moi. Moi moi moi.